tämä video kertoo sitten ketjutuksista. Eli me ketjuttellaan tänään pajukissoja ja sitten myös lumikelloja. Joo. Ja lumikellot on ihanat materiaalit. Eli harvinaiset, kerran vuodessa, sikakalliita, mikä ei saa mistä. Ainoastaan omasta puutarhasta tai sitten naapuripuutarhasta. Joo, lumikellossa on tämä juttu, olen itse testannut, että kannattaa ne ketjutukset tehdä mahdollisimman lähellä häitä. Joo. Että sitten se kestävyys on parempaa. Joo. Ja sitten mä näytän vielä, miten ketjuttaa näitä ihania kristallihelmiä. Terveydeksi, joo. Elikkä näissä on just ihana se, että nämä on tommoset kimaltavat ne kristallihelmet, ei ne muovihelmet. Ja se näkyy tästäkin vähän sen, miten ne valossa sitten kauniisti kimaltaa. Joo. Ja that's it, I think. Yes. Joo. Ja katsokaa mun videot, kommentoike, laittakaa laikkia ja teen nämä videot suomen kielellä, mutta sitten laitan tulkinnat alle englantikielellä, että kaikki vois ymmärtää näitä videoita. Moikka moi! Pajukissojen ketjutuksen käytä mahdollisimman ohut neula. Superglue-liimalla saa pajukissat pysymään pysyvästi ketjussa. Lumikelloissa voi käyttää Finishing Touch sprayta.